No niin, morjestas kaikille, se olis MK täällä ja nyt pelataan sitten The Witch's Housea, peliä, joka voitti RPG-kauhupeliäänestyksen Vol 2. Toisen kerran niin toi Crooked Man jäi kakkoseksi. Mitenköhän käy sitten kolmannessa äänestyksessä, tuleeko siinäkin kakkoseksi vai mitä, mutta sitä meidän ei todellakaan tarvitse spekuloida nyt, vaan nyt pelataan tätä uutta peliä. Tää on itse asiassa yksi vanhimmista RPG-kauhupeleistä, mitä mä itse tiedän, vaikka en ole vielä pelannut, niin Noidan talo, aloitetaan vaan peli. Vähän sen, tai siis niinku, sen verran testailu kuitenkin on, että tosi yksinkertaiset kontrollit ja näin. Ja, jollain tavalla mulle tulee Mad Father mieleen tästä. Ei soundtrackista oikeastaan tai tunnelmasta, vaan ehkä tästä hahmosta ja en mä tiedä. Mutta tää on aina peli, jota mä oon halunnut pelata. Varmaan yli puoli vuotta jo. Ja katsotaan mitä todellakin tästä tulee, että I am excited. Piste, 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 piste. As a house out of the forest. Okei. Toi ylempi vaihtoehto vaikuttaa vähän epäturvallisemmalta. Musta kissa ilmeisesti. You're up and Adam, eh? Joo. Ihmisten ei pitäisi olla täällä. Liian vaarallista. Et saa mitään meitä määräämään. Sä oot vaan kissa. Onks sulla mitään... Onks sulla mitään muuta sanomista? Mä seivasin kaksi kertaa äsken. Se niinku tuli automaattisesti. Sit mä en jotenkin samalla älynny, että mä puhuin tolle kissalle. Ja sit mä ajattelin vaan silleen, että vois puhua lisää tolle kissalle. Okei. Okay. Jännä homma. Pitää keskeyttää. Ja jos ihmettelitte keskeytyksen syytä, niin mä sanon vaan, että kova levybugi. Mä vihaan niin paljon, kun se tulee. Siis ei voi edes tietää, että milloin se tulee. Se voi tulla kerran tunnissa. Tai 5 kertaa 5 minuutissa. Okei, ehkä nyt niin usein, mutta... se on ihan helvetin ärsyttävää. Mä en tiedä, miten estää sitä. Ja mä toivon, ettei se tuu enää kovin usein, mutta jos mä en ehdi ajoissa keskeyttämään, niin sit se vaan epäsynkkaa sen niin kun webikameran kuvan ja sitten mun äänen ja sitten ehkä peliäänetkin menee päin helvettiä. Mut siis nyt mä oon vaan kävellyt tässä ja ollut ihan silleen, kun mä tietäisin nämä asiat, vaikka en oikeastaan tiedä, mutta siis kuten nyt huomaatte, niin täällä on jotakin ilmeisesti ruosteista ja terävää, no otetaan ihmeessä se. Heti kyllä tämmöset huomataan, kun on tämmöset niinku kiiltävät kohat. Että... Niin, using items, luetaan vaikka näistä. Esineet eivät ole automaattisia. Tai siis niitä ei käytetä automaattisesti. Seiso jonkin esineen edessä ja käytä esinettä. Blä blä blä. Mä en usko, että... Meidän tarvii kysellä enempää tuolta kiiltävältä jutulta. Kun ilmeisesti siltä kysyttiinkin asioita. Mutta pystytäänkö me käyttää tähän kenties tätä machetea. Cut roses. Can't even make a dent in them. Jaa. Jotain superruusuja ilmeisesti. Ja mä yritin taas äsken kuunnella, että tuleeks toi kova levybugi, mut ei tuu. Onneksi. Se on ihan helvetin ärsyttävää. Mut jo nyt voidaan keskittyä enemmän tähän peliin. Eli näköjään Viola-niminen tyttö, joka on 13-vuotias. Ja mulla oli joku toinenkin esine täällä, Leather, ei kirje. Luetaan ihmeessä se kirje. Mind if you go to her house, but just stay away from the forest. Hope to see you home soon, Dad. Okei, eli meidän kannattaisi pysyä pois tältä metsältä. Mutta täällä oli toi kiltti kiiltävä kohta, joka kertoi meille ohjeet. Miten tää voi olla paha metsä? Muuttuuko tää paikka jotenkin? Vai? Ei hetkinen, eihän tää vissiin muuttunut ollenkaan. Mutta toi kissa ainakin lähti helvettiin. Hyvinkin jännää. No näihin tän on parasta tepsiä. Tän machetin, eli jonkinlaisen veitsen. Mikä muuten machete on suomeksi? Jos onhan se tietynlainen veitsi, vähän niinku joku viidakkoveitsi tai vasta. Totta kai se meni rikki. Me ollaan aseettomia. Älä oikeesti sano, että meillä ei ole sitä ruosteisena. Joo, meillä ei ole sitä ollenkaan. Kuinka sopivaa? Onko täällä lisää kiiltäviä kohtia? A tree stump. No, se ei paljon meitä auta. Täällä on tää kissa taas. Häh? Mikäs hätänä?
Joten uloskäynti on estetty, tai ruusut ovat estäneet uloskäynnin. Ja... You gonna go in? No, kai meidän on vähän pakko, niin kuin tääkin tässä vihjailee, että kun me ei voida poistuakaan, niin on vain yksi suunta, mihin mennä. Seivataan nyt vaan kaikkiin faileihin. Tykkään siitä, että kaikissa faileissa on jotain dataa. Ettei käy niin kuin silloin ekalla kerralla, kun pelasin Ibbia ja Mad Fatheria, että se on vaan parempi seivata moneen kohtaan. Uskokaa pois. Miksi täällä on näin hiljasta? Mä en tykkää yhtään siitä. Tuolla on joku ihan... What the fuck just happened? Mitä vittua? Onpas kiva. Sun syy! Heti alkuun tulee jo... Edes jo alkuun, niin tää vaikuttaa vähän semmoiselta vaaralliselta peliltä. Tässä ei kyllä... Ahaa, meidän pitää kiertää toi, no niin. Tässä ei kyllä semmosia ansoja sun muita ilkeyksiä säästellä, luulisin ainakin. Tule huoneeseeni. Missä sun huone on? Ah, se näytti alaspäin, eli onko täällä nyt sit jotain? Joo, no terve taas kerran. Päätin, että seuraan sinua, että saan nauraa. No, haista paska. Itse asiassa, niin mistä helvetistä sinä tulit? No, mistä sinä tulit? Se on ehkä paljonkin parempi kysymys, että miten toi koko ajan ilmestyy tänne. No, mihinkäs suuntaan mennään ensin? Mä sanoisin, että alemmas. Jos me nyt voidaan. Ei tietenkään mene auki. Great. Lisää ovia, jotka ei vaan haluu mennä auki, vaikka ne ei oliskaan lukossa. Tää näyttää suhteellisen jännältä. Sakset, jotka me ehdottomasti otetaan. Häh? Eiku niin, they're chained to the bench. Meidän pitää ehkä jotain kuin avain, että me saadaan irrotettua noin jo. Pystytään käyttämään niitä johonkin järkevään. Tääkin on lukossa. Tänne siis toi on eka ovi, joka on lukossa, koska toi ei vaan halunnut auki, hehehe. Mutta niin. Toi kuulostaa ahdistavalta. Mä kyllä tiedän, että se on pelkkä kello, mutta... Mitäs mieltä muuten ootte vanhanaikaisista kelloista? Mun mielestä ne on hiukan ahdistavia. Mutta se johtuukin semmosesta hommasta, että kun olin pieni ja mun mökillä niin oli semmonen vähän ilkeämmältä kuulostava vanhanaikainen kello, jossa se niinku tikitysääni kuulosti vähän pelottavalta, etenkin kun se kaiku silleen jännästi. Mutta niin mitä mieltä olette itse semmoista kelloista? Kysypä nyt vaan mielenkiinnon vuoksi. Ja Witch's Diary, eli päiväkirja, luetaan ihmeessä, koska päiväkirjan lukeminen on vähän törkeetä, niin... Dirty, eikö siis... Joo, ei mitään. Olin kipeä, joten kukaan ei halunnut leikkiä kanssani isäni ja... Äitini ei rakastanut minua. No voi. That fucking shit. Opens when the house returns to normal. Sitä saadaan varmaan odottaa ihan saatanasti, koska tää ei kyllä ollenkaan vaikuttaa normaalilta. Teddy bear, otetaan se ihmeessä. Saadaan sentään joku ystävä. Koska toi kissa ei kyllä meidän... Kaveri sinä, no joo, voidaan me seivata sen avulla. Mutta ei muuta. A present from the pile. Joo, me voitais nyt vähän nopeatempoisemmin liikkua täällä. Ja lisää teddykarhuja. There's a little bit of room left. Mistä mä nyt sain tämmösen idean päähän, että... Voidaanko me kenties pistää tää tähän? Aha, se ei mahu. Se olisi voinut kenties olla joku putsle. Sitä vaan ajattelin. Bears in the basket. Eli kyllä tonne... Semmonen karhu... Pitäis... Tai siis kun bears... Eli monta karhua. Teddy karhua. Teddy nallia. Seivataas tähän väliin, ettei mitään ilkeitä ei tapahtua. Musta tuntuu, että meidän pitää käyttää sitä johonkin.
kun nämä paikat on kuitenkin lukossa. Ja oliko tuolla muuten aiemmin jotain kohtia? Eikö niinhän me tännekään voida mennä? Eli ilmeisesti. Meidän pitää ratkaista se homma täällä. Heti alkuun joku utsle. Aa, hetkinen, nyt mä älysin. Jos me mennään takaisin sinne... Toi ei kuulostanut kivalta. Korvissa soi niin saatanasti. Mut jos mennään tänne näitten saksien luokse ja käytetään sitä... Eikö siis... Tehdään niinku näin, että... Katkaistaan sen raajat. Koska siinä aiemmin luki, että... Its limbs make it too big to fit, eli... Okei, nyt meillä on... Kädetön ja jalaton... Teddin alle. Toi ei lupaa hyvää. Tai sitä ollenkaan lupaa hyvää. Häh? Mitä vittua? Seivataan taas. Musta tuntuu oikeastaan, että meidän pitäisi koko ajan seivata tässä. Koska herra jumala. Jos me nyt pistetään tää tähän, niin kenties me unlockataan joku ovi. Tai sitten tähän ilmestyy uusi ovi. Noin. Kyllä, mistä minä sen tiesin, koska mä olen niin vitun fiksu. Liikkuuks toi äsken? You feel like it was there before. No se ei ollut siellä aiemmin, tuolla oli muuten... Mikä vittu tuolla meni äsken? Ja miksi toi... Siis mitä helvettiä tää tapahtuu? Mikään ei oo muuttunut täällä. Onks tää nyt normaalimpi? No ei. Ei todellakaan. Toi menee varmaan vielä enemmän koko ajan lukkoon, kun... Tää normaalia en nähnykään. Ui saatana! Vittua. Vittua mä säikäin. Okei. Okay. Me ainakin seilattiin tohon. Siis... Joo, meidän pitää pistää uudestaan tää tähän. Mitenkä me nyt toi sitten vältetään? Mä jopa yritin karkuun, mutta... Ei se mitään auttanut ja me ei kyllä mennä takas katsomaan. Tota. Ui, saatana. Ja miten me muka päästään tota karkuun? Ei mitenkään. Me ei ehitä. Ellei... Me ei oo niinku tässä kohdassa mennä takaisin tänne. Tai vastaavaa, mä en tiedä. Kiva ku... Tämmöset kiltit nalletkin hyökkää meidän kimppuun. Jotain epähoukuttavaa tässä violassa ilmeisesti on. Ei ihme, ettei sulla oo kavereita. Siis... Niin. Mennään takaisin tänne. Ja... Mene! Just. Yllättävän hankala kohta muuten oli. Seivataan nyt helvetin nimessä, vaikka Fall 3:eenkin. Hieman ahdistava kyllä on ollut tähän asti tää peli. Otetaan vaan. Kai niistä jotain hyötyä on. Tulevaisuudessa. Okei. Cook is busy. Lend a hand. Toi muuten kuulosti. Eikä noi aiheuta meille mitään damagea. Voidaan tappaa noin. Erittäin hieno homma. Kuole! Mä en tykkää teistä yhtään. Vitun torakat. Mun kaveri muuten pelkää torakoita kuollakseen. Ihan vain pienä informaationa. Hän ei tosin taida katsoa mun videoita, mutta... noin. Mä sanoin, että toi ei vaikuta yhtään hyvältä tai jotain mä sanoin. Mä en edes muista mitä mä sanoin, mutta siis toi lend a hand juttu. Muutaan. Olen niin kiireinen. Lend a hand. Ei. Mä voin jo kuvitella mitä siinä käy. Me annetaan käsi ja... Käsi poikki. Paitsi... Jos me annetaan teddy bear limbs. Kiitos.
Minä tarvitsenkin kättä tai kaksi. Aina kuin osoitan kiitollisuuteni. Upeinen avain. Ei mikään hankalin peli ollut tähän asti. Vaikka tää nyt ihan alussa vasta onkin. Mutta tässä on tämmönen pieni Mad Father-mainen tunnelma. Vähän niinku jumpscare-pitoinen kans. Teist poison. No en vitus. Miks sä nyt haluat mitään myrkkyä maistettais? Muuten. Työnnetään tuoli tähän vaikka alkuun. Koska mä oon ihan varma, että meidän pitää ottaa jotain ylhäältä. Jos me nyt... Mä... Jaa, okei. Okay. Tän päälle sitten voitais... Tai niinku tässä kohdassa voitais mennä tän päälle. Ei ilmeisesti sit... Voida. Tehdä silleen. Mä oon ihan varma, että meidän pitää tehdä jotain tuolla... Tuolla vitun tuolilla. Niin kiireinen, mutta... Ketään ei kiinnosta. Hei muuten. Voitko sinä kertoa meille jotain kirjaa? Dining of Aristocrats. People of ruling and wealthy classes have long enjoyed dining with silverware. Ketään ei kiinnosta. Ja muuten, ehkä tuossa lukeekin joku vihje, ketään ei kiinnosta. Sitten mä kuitenkin luen uudestaan. Silver utensils change color upon contact with poison, making them quite useful. Tuossa mainittiin jotain myrkystä. Eli... Pitäisköhän meidän... ottaa joku... hopeinen esine ja käyttää sitä... johonkin... Tai no niin, ehkäpä tää silver key. Avaa jonkun oven. Ahaa. Okei, löydetään myrkky jostain. Ja... no, onskohan tää nyt sitten se myrkky? No ei nyt ihmeessä juoda sitä, minkä... Tää on tyhmiä ehdotuksia tässä pelissä. Hit bowl with key, kiinsyy. No, lyönään se kumoo, joo! Tota, tyritään ainoa keino päästä eteenpäin tässä. The key turned black in the shoe. Oven maista. Tai sitten menikin auki ilman, että me käytetään sitä avainta siihen. Ja toi kirja meni kiinni ja... Mun täytyy sanoa, että... Tää on ollut vähän jumpscare-pitoinen, mutta... Semmosella aika jännällä tavalla, että se ei oo mitään semmoista... Voisko sanoa... Ei mitään semmosia tylsiä jumpscareja. Siis mun mielestä jumpscareja on kahdenlaisia. Semmosia, että... No vaan jotain huutoja. Ja... Sinänsä on niin vähän vaikea selittää, mutta just jotain huutamisia ja tälleen, niin ne on tyylisiä mun mielestä taas. Kun sit on myös sellaisia jumpscareja, mitkä on yllättäviä ja ne on vähän niinku tässä on tapahtunut. Sinänsä se ero on aika pieni, mutta niin kun erilaisista jumpscareista varmaan oikein kiinnosti. Mutta mä luulen, että eka jakso oli tässä, kuitenkin vaikka 20 minuuttia ollaan kuvattu. Ja... Tää tunnelma vähän vieläkin enemmän muuttu tälleen Mad Father-maiseksi, mutta sehän ei mua haittaa, koska se oli tosiaan hyvä peli. En malta odottaa, että pääsen jatkamaan tätä eteenpäin, mutta se tapahtuu sitten ensi jaksossa, kun mulla on enemmän aikaa. Toivottavasti tykkäsit tästä ekasta jaksosta. Se olis morjes.